Terve. Laitoin just päästävälillä tähän, että lähdetään moikkaan niitä Greybeardeja ja sit tuommoinen ilmestyi tohon. What? Ei kai siin. Ei kai siin. Joo, tosta tosi hyvin. Mistä sinä tulit? Ja mihinkä minä nyt laitan ne fucking loot? On puuhu hienosti. Komea on kyllä näky. Kelikin on ihan just sellainen, niin kuin pitääkin olla tällaisessa tilanteessa. Kato, morjesta. Nyt kannattaa ehkä väistää. Ei kun juoksi. Kato, kun mä käyn companion ottaa vähän iskua vastaan. Pakkohan sitä on käydä kyllä lyömässä. Eihän tästä nyt muuten. Sitten vois kuitenkin olla ehkä... Mihin mä oon mun kilve heittänyt? Mä varmaan myynyt sen. Laitetaan tomma. Mielenkiintoista. Tämä osa piti alkaa sillä, että mä sanon, että nyt me lähdetään moikkaamaan niitä harmaapartoja. Ja tosiaan tulin fast travelillä tuohon niin pitkälle, kun tuosta nyt pääsin tähän suuntaan. Okei. Tämähän toki vielä... Increase shock resistance by 30%. Kova. Kato, kun mahtuu vielä mukaan. Paljon muuta ei sitten mahukka. Hitto pitäis kyllä. Mitähän paljon se maksaa se... Camp. Täällä oli jotain. Juuri hän. Noni. Oli hyvä, tuossa oli siis... Aattelin, että käyn vielä nimeämässä tuon meidän hepaa ennen kuin... Ennen kuin laitan tallennuksen päälle. Yritin vetää tuon fast travelin, niin se sanoi, että ei pysty, kun vihollisia lähelle. Sitten laitoin kartan pois päältä, niin mä aloitan lohikärven lenteli tuossa 50 metrin päässä. Ei kai siin. Ja tervetuloa mestoille. First things first. Tämä piti olla ensimmäinen juttu. Man like you needs a war horse, I reckon. Sillä sanottiin, että pitää mennä Stable Master tyypille ja sieltä löytyisi joku vaihtoehto, että se voi nimeä. We've taken to calling her Queen Alfsiger. Or just not today, sold my last, not today, sold my last one. Okay, hey. Pretty sure I sold it to you. Lähdetään vetämään. Tämä meni hienosti. Vettiin fast travelille vähän pitemmälle, istuttiin takaisinpäin ja... Lähdetään taas sinne päästä. Inventori on aivan täynnä. Varmaan pitää tehdä vähän valintoja. Ja nämä kilistimet täältä kyllä pakko ottaa, mä ei mahan minkään. On just sen olosta kamista, ettei huvita lähteä niitä ihan... Jos voimme tehdä jo ennakkoon hyvää työtä ja kerätä niitä talteen. That is what we are going to do. Alright, mistä se lähtee se... Se tie, mitä mun pitää nyt mennä.
Tuoltahan se on kierrettävä jostain. Tuonne ollaan menossa. Odotan kyllä tuonne pääsyä, sillä voi olla ihan hienon näköistä. Se. Ja nyt ei tosiaan ole minkäänlaista muistikuvaa tästä kyseisestä tehtävästä. Tämähän hyvin vahvasti... Aha. Minkälainen homma? Onko mylly? On mylly. Sitähän minäkin. Ette kyllä minun hevosta tapaa. Ette jumalauta tapaa minun hevosta. Senhän kimppuuhan ne kävi. Eihän näe edes kuole. Nyt varmaan sattuu, jos tulee lyönti. Just näin. Ai tää on chiefi vielä. Voi perse, jos tapaatte meikä hevosen. Nyt hyvä. Companion ottaa siellä vähän iskua vastaan, niin pitääkin. Kohta tulee nuolesta ja... Ai hittu se nuos. Joo, nyt loppu. Pörskeleis. Näin se oletettavaa on, että sillä tulee bandiittoja vastaan, mutta näin nopeasti. Helvettiläin. Voinko minä hiluta sinuakin? Onko sulla nyt joku max HP? Neljätoista painaa yksi tolla. Aikamoista. Aikamoista. Minkähän tässä tiputtais? Tää on kyllä aika... Aika nää. Toki me olisi varmaan kannattanut katsoa se, eikö toi oli just chief, eikö ollut? Kyllä. Oho, kato. Katohan vaan. Ei kun niin, se tarkoitti, että... Jee. Oliko mä oikeesti tiputtanut tän shieldin jonnekin? Just sen verran on painoa, mitä saa olla. Mitä se koilua taas. Mä tekee 10 lämää. No ei paina mitään. Ja nuohan mua tiputetaan heti. Shock resistance. On mulla Iron Shield, what the fuck? What the fuck?
No niin. Oliko niitä muut? Eikö niitä ollut? En minä tiedä, mutta lähdetään helvettiin. Päästä muuten mihinkään. Saving, please. Okei. Please don't kill me, motherfucker, tulee tänne. Nuo ei kiinnosta tuomaan. I don't fucking care, man. No. Tässä tulee hallitukselta viestiä. Uno momentos. Yes. Onpa ollut sekava 10 minuuttia tai 11 minuuttia. Tai ehkä ei niinkään välttämättä sekava, mutta tapahtuma rikas. Katsotaanhan nyt, että ollaan menossa niin ihan oikein. Tässä nyt hirveän paljon vikaa voi mennä. Ei tuolla haarautuu heti. Tässäkin haarautus. Mitähän herkkuja tuolta löytyy? Mitähän herkkuja täältä löytyy? Joku paikka me on kyllä varmaan saadaan auki. Aha. Vielä kävelee heti joku. Varmasti 20 leveliä liian iso tyyppi meikälle. Ei, kun se oli vaan tunne varma. Level up ovella. Mikä juttu? White Run Stormcloak Camp discovered. Some say the Thalmor grabbed me. It wasn't long before I found myself under Ulfric's banner. Who's the El Jefe? Eikö mulla on mukaan tänne? Oho, se näyttää. You know any true sons and daughters of Skyrim? Siis se jalat. Ulfric Storm, Talos guide you. Join the Stormcloak Rebellion. Ulfric's not running a social club. You don't join anything. Either you're a true son of Skyrim or you're not. Simple. If you are, then you make your way to Windhelm and talk to the man himself. If you're not, well, friend, you'd best walk away before this gets ugly. Skyrim is the birthplace of humanity, the birthplace of honor, and those snowbacked Imperials renounced both when they laid down before the Thalmor. Worse still, to pay for the privilege to keep his throne, the Emperor sells Skyrim and our very gods, Talos no less, to the damn elves. And what did Torin do? He and the Arles that supported him, they took the Emperor's gold, sold out their people for a slave master's peace treaty. Ulfric did right killing him. Soon we'll rid Skyrim of elves, their bloody Justicars, and the Yars in their pockets. The whole damn lot of them. And we'll cleave through the Legion to get to them. Tämä voi kiinnostaa kyllä. They called us that to belittle our cause. But we gladly accept being named for Ulfric Stormcloak, the only true High King of Skyrim. We are the true sons and daughters of Skyrim, and Ulfric. He is the truest of us all. We fight to make our land great once more, to raise up strong, noble thanes, and lay low false jarls and the cowards who hide behind them. The sound of our fury is a storm about to break. Come the on, heads woman, of our hey! Our friendship, a cloak of true brotherhood, all who would wear it. Katombo, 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 katombo. Joo, joo. Kiitos. Tää on hauskoja juttu. Muistan kyllä silloin, kyllähän se on aina Bethesda-peleissä on omat bugis. Kukas täällä on? Ai, sehän on vaan vähän ottanut isku. Bethesdan peleissä omat bugis, ja nyt varmasti tää 300 modiakin tekee omat juttusa vielä tuohon lisäksi. Jatkuuks tää tästä vielä jonnekin?
Ja jatkuu tai ei, paikka on avattu, sinne päästään fast travelille. We are moving on. Siellä susi meinas ulvoa ja sitten näki meikät ja opetti se maantti. Yksikään susi ei vielä uskaltanut tulla haastaa. Hei, mulla oli kyllä joku tallennus, oli joo, kyllä. Näitä modeja asenteli ja testasi jotain vanhoja tallennuksia, niin mä olin täällä. Ja täällä haluttiin jotakin, että sai käyttää tuota siltaa. Ja tuli aika hyvät näkyvät tuolla sillan toisella puolella, kun kiivesi tänne kukkulalle. Yes, that I remember. Toki voi olla se, että me mennään kyllä tuonne eteenpäin, eikä lähetä tuo. Sillä oli kyllä joku houkuttelevan näköinen. En minä edes mene haastamaan tuolla. Aha, no niin. You know, now that I think of it, that sounds fair. Just shove off before the others notice. Shove off. Tästä tarkoittaa, eikö mä just sanonut, että mä teitä turpaa, jos mä saa käyttää tätä siltaa. Mutta emme haasteta niitä nyt vielä. Ja tallennuksissa murhasin kaikki. Everyone. Kato, kelikit kääntyy just sopivasti. Nyt päästään metsään. Yes. Tätä modipakettia, katso niitä showcase-videoita, niin ne oli kaikki. Eniten keskityttiin aina semmoiseen sakeaan metsäalueeseen, mistä otettiin näyttäviä videoita. Mikäs täällä ratsastelissa? Mikä se on? Menisikö se käydä päälle? Sudet ei käy, mutta tuommoinen käy kyllä. Kukahan siinä stondaa keskellä siltaa? Greetings, brother. You look weary. I have something to help you relax, if you're interested. The finest skooma, the sweetest moon sugar, at a fair price, of course. Osta, ihan hyvä kamaa, tosi hyvä kamaa. That's not gonna happen. Ai häntä ei. Oho! Kaverilla on nyrkit esillä ja mä kattaa kirjoittaa. Ihan vaan siksi, että ei taas. Oho! What? Hiilasko se? Sori, sun olisi pitänyt vaan antaa mulle nyt kaikki, mitä sulla oli. Koska näinhän siinä sitten käy. Moon sugar. Skooma. Restores 25 points of stamina. Kiitos. Health is increased by 100 points for 45 seconds. Motherfucker. Kovis juttuja. Ei ois saatu tuota varmaan solidaarisella meiningillä. Joo, mä käyn yleensä on erittäin kovaan moraalikäsitteen omaava ihan vaikka pelaisin tämmösiä pelejä.
Koittaa pelata niitä niinku aina silleen. Mitä minä itse tekisin? Hetkinen. Tonne. Tää kartta on kyllä yksi parhaista. Tosta pääsis niinku... Pääseekö tosta niinku kallioitte? Eli pääseekö tosta sitten? Pääsee. Muuten joutuu kiertelemään tuolta ties mistä. Eli tästäkö pitäisi lähteä nyt jonnekin? Mistä tuo tie tulee? Vai tuleeko se tuolta? Enpä muista tällaista aluetta. Ja mikä siinä on? Siinä on varmaan taas paikka, missä tulee turva. Hassulta näyttää no, että tulee tulipallon aapu. Ei mene sinne nyt haastamaan, minkälaista aaretta vesiputouksen alla. Ei mene sinnekään nyt. Se on mitään selvää, mutta tänne mä oon menossa vaan. Cool. Sille joku keissi. Mene susi taas. Himaa siitä. Kai siellä tulee vasta. Tämä meni just jonnekin skutsi. Missä vaiheessa se haarautui tuo tie tuolla? Ei missään vaiheessa. Taisi olla jossain ylempänä jo menossa. Terve! Ei sitten. Siellä on jonkun möksä. Kenenköhän möksä? Hyvä unlokaa tässäkin meistä nyt tässä kun ollaan. Dark Water Crossing. Oho, kuulostaa uhkaavalta. Eikö ole Peaceful Folk? Werneri on siellä. Ihan komeilla paikalla on jengillä mökkitä. We will be back. Tuo paikka jäi mieleen. Harmaa partojen luoksi oltiin menossa. Odotan innolla 7000 askelmaa. Vielä enemmän odotan koko ajan komistuvia maisia. Vesputtoukset on ainakin. Wow! Nice! Eikö saa... Nyt on photoshoot. Mene siihen päälle nyt. Älä sano nyt mitä et saa. Noin, hyvä. Lydia, ota musta kuva. Ota musta kuvaa tässä, kun mä seison tälleen urhoollisesti tässä edessä. Sillä toisessa suunnassa. Siellä on pudonneita FPS:iä. Okei. On menossa aivan vikaa suuntaan. Missä hitoon skutsissa se... Hei. Nyt. What the fuck, man? Pitäisikö mua olla jo tulee sen kielekkeellä menossa?
Nyt onkin mielenkiintoista se. Mistä pitää lähteä vasuuriin? Laittakaa vaan pitkä tukka suunnistamaan tän. Pääseekö tosta niinku jonnekin vetää? Vai lähtikö tätä jostain ihan semmonen edes pieni polku? Kyllähän tuo vähän näyttää siltä, että siellä voisi painaa mäneen. No tässä on juurikin sellainen pieni polku varmaan. Votsia. Siinä on aika pelkistetyn näköistä tekstuuria tällä hetkellä, mutta ei anna tässä häiritä. Pitääkö lähteä tonne vai tonne? Vai pääseekö edes tonne? Mulla on myös level up siellä pitkään jo kummitellut, mutta antaahan kummitella vielä. Tää todennäköisesti lähtee sinne toiseen suuntaan, mutta tekee meni jotenkin katsoa tän. Täällä on ollut tämä vesiputti. Voisiko sieltä löytyä jotakin? Oho! Mikä tossa? Dark Water Pass discovered! What? What is this? Ja mitä tuolla menee? Helvettiläinen. Sieltä varmaan tippuu jotain kamista alas koko ajan. Kärryt on tullut ja... Mulla on mitään salaa... mestoja ottele. Okei. Okay. This is interesting. Ei pelota lainkaan, mitä täällä on sisällä. Tiedättekö mitä? Me ollaan liian lähellä nyt sitä meidän mestaa, että me lähettäis tonne. We will go... katsomaan ainakin, että... päästäänkö me... epäillä, että me millekään Greybeardsin jutulle päästä tosta objektiivista vielä, mutta... Spiderman se aurinko laskee netisti siellä. Tänne. En kyllä muista, että olisin käynyt täällä koskaan. Mitä minä olen pelannut tää peli? Mä olen siis lähtenyt jonnekin sinne... Muistan, mä oon pyörinyt jossain siellä lumimestoilla ja... siellä. Mut sehän tässä onkin hienoa, kun tässä on niin paljon nyt eri vaihtoehtoja. Ei pidellä liikaa kädestä. Ja nyt tulee pupupöksy, kun eksit väärälle alueelle, missä et saa tapettua yhtään ketään. Nyt vähän rupeaa haarautumaan taas. Liikaa tämä homma. Siellä on. Oho. Tää pelottaa, että ei selviä tämä heppo kyllä tästä reissusta. Noniin, something something discovered. Mikä se on? Se on samanlainen ovi. What the fuck? Dark Water Pass. Vielä jos ei ole jotain suomukkaita, niin... No ih. Kyllä siis menee joku ihme katakombisysteemi. Very exciting and very kuumottavaa also. Oho! Kilttikisu. I've got your back. I've got your back. Pelottaa vähän tämän hevosen puolesta.
Mennäpäs kissa nyt matkoihin siitä. Hus! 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 Se tuntuu, että se ei mene matkoihin. Se myös tuntuu, että se tykkää tuleesta. Vielä voit perääntyä. Hei. Tuli kyllä oikeesti joku modi nyt tähän eläinhommaan. Sinne se jäi pötköttelee. Kunnon animal lover meininkiä. Aika siistiä. Varmaan ihan hyvää luuttia olisi saanut hänen rahanpaista ja muista, mutta varmasti myös saadaan ihan semmoista immeisten tai minkä lien rodun tekemää. Huomattavasti arvokkaampaa, eikä tarvitse tappaa. Ihania luontokappa. Tää kyllä tarkastaa. Ihan varmaan on joku Wild Animals mod, jossa eläimet oikeasti käyttäytyy muutenkin kuin vain hyökkäämällä päälle. Totuuden mukaisemmin kenties jopa. Aivan väärin. Mä oon niin hukassa täällä skutsissa, mutta sehän se varmaan on. Oho, ketään siellä menee? Mikä juttu? Jahtaatteko te jotakin siellä? Ei. Mikä te ketään viatonta tyyppiä siellä? Nää on just siellä, mihin meidän pitää mennä. Vauhtia. Vauhtia. Oho. No mikä siellä on? Uhuh. Mikä juttu? Täällä on joku vanki täällä. Kun mahdollista tulla jutulle. Imperial business. Be on your way. Ai, motherfucking Imperial soldiers. Stormcloak soldier. Someone do something. Ai se hyökkäsi mörkönitinkin. Mahtavaa. Juokse. Juokse, Stormcloak Soldier. Yes. Ei sillä ole mitään. Mä annan sille jotakin. Ota tosta. Ota tommon. Voinko mä antaa sille jotenkin tommosen? How many? Ei kun väärä. Tuo. Otitko sinä nyt sen? Hei, nyt olisi hyvä hetki ehkä juosta. Tuu peikko! Aika kovaa meininki. Eihän se tappanut mun hevosta. Tää käy kyllä vähän pehmittämässä ennen kuin... Ai... Mihinkä se Stormcloak Soldier meni? Ei, ja se kuoli sinne. Oi morjesta. Tää taitaakin olla vähän kuule paha tyyppi tämä. Tää taitaakin olla vähän paha tyyppi tämä. Kuka ampuu ja ketä? Ai niin, meikän lydiä täällä. Ja peikkokin on varmaan paras kuule tosta. Ihan vaan. Ihan vaan noin. Tää ei kyllä tuu kuolemaan. Sen kestävä kaveri. Aika varmaan satuu, kun se lyö. Joko minun hevonen on kuollut? Se on ainut, mitä minä mietin tällä hetkellä. Se hiilaantuu koko ajan. Lydia tekee kyllä hyvää elämää. Hyvä tähän levuuttaa tätä archerin hommaakin. Ammutko sä niitä... Ja mä ampun Lydiaa, niin... Mitä se tappaa sen? Mitäs sitten?
vittu, älä ammu ohi nyt. Ja kyllä on pakko mennä nyt mättämään sitä. Hei, nyt on se hetki. Nyt on se hetki. Lydia, kestäpäs hetki kuule. Dude. Tää ei ehkä oo se kohtalo, mitä sä haluat, mutta... Mutta silti. Tulipa eeppinen keli tapeen. Ja Lydia kuolee kohta. Tuu vuori peikolle. Perkele. Ai. Juokse. Missä ne minun undead tyypit on? Vielä se taistelee. Voiko se edes kuolee? Kohta kuolee. Motherfucker. Olipa siistiä. Meikäläisen Imperial Soldier. Kovaa kamiista. Siellä on Nernrootit jossa. Hei, nyt näytäppäs kuule peikko, mitä susta saa. Roll fat. No niin. Hienoa. Mutta kaato oli sitäkin komeampi. En tiedä, kerkesikö nää tehdä nää mäkä nukeet täällä mitään, mutta... Tämä onkin 10. Paljon mulla on siinä edellisessä? Alright. Joo, nyt sä voit just näin. Kiitos. Onkohan niitä peikkoja lisää vai oliko se... Hyökkäskö se just tuolta? Onko tuo nyt samaa kasvia vai eri kasvi? Pakko käydä hakemassa vähän botaanistiraatokainen. Kyllä se sitä on. Huhhuh, olipa eeppistä. Revon tulet räjähti taivaalle ja... Peikkoa vaan mä teet. Mihinkään se Imperial Soldier nyt meni? No, oli miten oli, niin näin oli. Vapautettiin hänet, kuitenkin hän sai kuolla as a free man, ja sit sai syntyä vielä meikän zombi-orjana siihen perään. Hän ei sitä varmasti muista. Kyllä se pitäisi kirjoittaa paperille taas, mitä kaikkea tässä on tapahtunut. Ai että. Mikä on tämä paikka? Okei, sä oot ihan mukava tyyppi. Not today. I'm just not ready to make the climb to High Hrothgar. The path isn't safe. Aren't the Greybeards expecting some supplies? Honestly, I'm not certain. I've yet to be allowed into the monastery. Perhaps one day. Passing through on your way to... I've been to the monastery many times, but I've never even laid eyes on one of the Greybeards. Not that I'd care to. Being masters of the Thuum, they could kill you by uttering a single word. Well, not that they would. They seem peaceful, but I wouldn't want to provoke them. Pidä turpas kiinni ja kuuntele, sillä varmaan pärjää hyvästi. Mostly food supplies like dried fish and salted meats. You know, things that keep fresh for a long time. The Greybeards tend not to get out much, if you catch my meaning. Well, it's kind of an understanding between us. I mean, it just wouldn't feel right to charge them for a bit of preserved food. Trouble is, my legs aren't what they used to be, and climbing the 7,000 steps takes its toll. Really? Well, that would be kind of you. Here, take this bag of supplies. At the top of the steps, you'll see the offering chest. Just leave the bag inside, and you're done. Pystyy vielä kävellä. Yes. Be careful up there. Those bears are making Miss Timba so angry. I hope you can do something about them. What? Oho, tuleeko tuonne ihan kylää? Nice. Ja sinnehän me ollaan menossa. Nythän siinä kävi silleen, että ottaa huomioon mitä kaikkea täällä tässä tapahtui. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.
Seuraava osa on todennäköisesti nimeltään 7000 Steps. Toivottavasti nähdään siellä. Oli ihan meininki. Hieno matka. Ollut White Runista tähän pisteeseen asti. Olihan se White Run. Anyway, sieltä edellisestä sitistä. Palataan seuraavassa. Kiitos, moi.